siihen aikaan ei ollut näillä kaikilla isällä ja isän veljillä ollenkaan itsellä rahaa. Raha oli kaikki Markkulan vanhalla Jussilla, siis sillä kartanoherralla. Niin Markkulan vanha pappa tuli tänne ja sanoi, että tässä on hyvä paikka. Ja se lähti kävelemään tuossa, sanoi, että tänne päin on 20 metriä. Sitten se käveli tuosta tonne ja sanoi, että tänne päin on 10 metriä. Niin isä oli kauhistunut, että Herra Jumala, kun hänellä ei ole yhtään rahaa ja sä puhut noin suuren talon rakentamista 10 kertaa 20 metriä. Se oli sanonut, että jalkasilla pitää olla kunnon talot. Ja niin se tehtiin. Mutta kuitenkin niin, että osuus kauppaan kaikki syntyneet laskut maksoi se vanha pappa. Ja palkat maksoi rakentajille. Isä vesteli itse kaikki väliseinät, nämä on hirsiä läpi joka paikasta. Ammattimiehet sitten nuo ulkoseinät piilulla vesteli. Ja tällä tavalla syntyi tämä tupa ja tuo viereinen kamari ja tuo keittiö. Kaikki tuo loppupää oli vain katon alla. Mutta multa näkyy tuossa noin. Sitten kävi sillä lailla, että kauppaneuvos Haarla Tampereelta päätti rakentaa sellutehtaan tämän kirkasvetisen Lievestuoreen rannalle. Ja se yksi, kaksi suuressa persoonassa ilmestyi tänne ja sanoi isälle, että ettekö voisi rakentaa tuon päänkin. Hän on kuullut, että sillä on tyhjää tilaa. Hän tarvitsi 100 miehelle majoituksen. Isä sanoi, että kyllä se käy, mutta ei mulla yhtään rahaa. Ja se Haara sitten vissiin rahoitti sitä, en minä sitä tarkasti tiedä. Ja sinne syntyi nuo tilat ja heti ukkoja tuli täyteen kaikki paikat. Täällä tuvan lattiallakin niitä nukkui, minkä vaan mahtui. Sitten kun tehdas valmistui, niin me muutimme oikeastaan niin. En minä tiedä, ei meillä mitään tilaa ollut. Muutimme tänne ja tässä oltu. Varsinainen kalastushomma, niin se jäi kokonaan lopulta minulle. Ja minähän tykkäsin siitä hirveästi. Mulla oli jopa semmoinen iso rysä, semmoinen 15 metriä pitkä, tuossa Särkijärvessä. Ja sieltä tuli aina kalaa. Siis lahnat avattiin selästä. Se oli tyyli. Ja siihen pestiin, se huudattiin. Sitten pantiin merisuolaa, siis samaa kuin heinälatoihin. Tätä terveellistä suolaa. Heti kun lyseon pääsi 31, niin minä rupesin keräämään kasveja ja linnun munia. Ja minähän sain sen koulupoika-ajan kuluessa yli 100 eri linnun munat. Ja ne on tuolla osiksi vielä tallella. Ja 500-600 kasvia. Että mulla oli hirmuinen into niihin. Oliko se 16 vai 17? 16 täytyy olla, koska minä jo 17 vanhana pääsin ylioppilaaksi. Niin silloin aloitettiin metästys, minä sain haulikon ja voi hirmuinen sitä lintumäärää, mikä me ammuttiin. Niitä oli. Ei tarvinnut, kun johonkin suuntaan mehtää meni, niin jo näkyi teeri tai mehto siinä. Ja sieniä kerättiin joka syksy paljon ja siinä mun oma äitini oli hyvin innokas. Sillä oli yksi ainoa oikein kunnon vika. Se eksyi joka metsään. Mutta kyllä se aina löytyi sitten sieltä. Ja mukana oli ämpäri täynnä sieniä. Sinne suolattiin kaikki. Täällä ei esimerkiksi semmoista kuin kantarellia. Sitä ei ollut täällä päin. Ihan tässä lähellä. Että ne oli lähinnä näitä haperoita. Ja mitä mä nyt vielä sanon. Rouskuja nimenomaan. Aaperouskuja ja yleensä monta lajia rouskuja. Meillä ei ollut Keski-Suomessa muuta kuin Jyväskylässä lyseo ja sitten Jämsässä oli kaiketin lyseo tai joku oppikoulu. Että sinne oli aika kova haku. Onnistun pääsemään sinne.
31 syksyllä. Ja sitten vuosi ja luokka mentiin läpi, että keväällä 39 pääsin ylioppilaaksi. Meitä oli 13 poikaa kaikkiaan silloin. Siellä kävi tarkastaja lyseossa ja se toisella luokalla karsi hirveästi väkeä pois. Sanotaan, että on liian hyviä numeroita ja jätettiin luokalleen parikymmentä poikaa. Semmoistakin byrokratiaa oli silloin jo. Minä kuljin tästä joka aamu Livestorin asemalle pyörällä ja illalla juna tuli sitten 5-6 maissa takaisin Livestorelle ja Taltalla mulla oli joka päivä tämä pitkä matka asemalle. Mutta talvella isä sitten järjesti hevosen. Meidän työmies lähti viemään minut ja kävi hakemassa. Ja siinä oli vaan se hyvä puoli, että juna kulki tunnin silloin. Niin kerkisi junassa lukee läksyt. Se oli kovasti miellyttävä juttu. Ja mä muistan, kun mä ääneen pölisin siellä ruotsikieltäkin, niin ne ihmetteli ne toiset matkustajat, että mikä ton pojan päässä on. Kaiken kaikkiaan se silloinen elämä, kun siihen liitetään lehmät, sieltä saatava maito tai piivä ja kerma, niin kyllä se oli niin lähellä luontoa, kuin se saattaa ikänä olla. Ja kansa pysyy terve.